snadi etu, että juhannus on tulossa. Mä meinasin lähteä hoppaan lavalle. Samalla nyt kun mä oon ite tyttö, niin mä hiffaan kyllä asioita vitu hyvin. Kortti ei tietenkään oo, kyllä mä silti tikkaan ajella. Ite tätä paskaa ohjaan, niin ei tässä mitään hätää. Chillatkaa kesä. Peace. Tää on mun lempikohta itse asiassa. Aina kun mä menen himoon, mä keksin tuohon päiväkotiin uusia juttuja. Nyt mulla tuli mieleen, kun kattoo kattoo, miten vitun paljon siinä on lunta, niin mä melkein voisin toivoa, että tippus jonkun pennun niskaan sitä lunta. Toi on niin lyhyt pudotus, että siihen ei ihan kuole kuitenkaan. Mutta kyllä se saatais kipeet tehdä. Peace. Tuli taas imastua Välimereltä tai mereltä ilmasta Suomeen, niin kuin näkyy puhdasta. 4 miljoonaa pelastuu. 1 miljoona elää ikuisesti ja loput kuolee. Mä tiedän mitä valehtelijoille käy. Siitä mun tatska on. Itse asiassa se jäbä kuoli sinne sänkyyn silloin. Ei EA ehdi siihen hätään. Ei mitään, peace. Ihan siisti. Monimetallilamput jaetaan purkausputken materiaaliensa